Sitten on kysytty hirveästi sitä, että luuletko Ville, että saatte oikeasti aikaiseksi jotain? Minä ajattelen tälleen. Mä oon aika toiveikas ihminen monessa siis, että hei. Mä kaikki tämmöiset muutokset alkanut joistakin hetkistä. Se olisi saanut alkaa jo siitä edellisestä klipistä, mikä nousi esille se ihan karmea, mikä tässä katsottiin. Mutta se ei alkanut silloin, niin eiköhän yritetä uudestaan. Kaikki on kotia päin ja minä voin olla tämmöinen yksi soturi tässä. Minä nostan niin kuin eniten esille sitä, että esimerkiksi Aippa uskalsi laittaa tuonne Twitteriin sen videon pätkä. Se oli niin kuin valtava ja hieno juttu. Ja minä tiedän, että te naistriimaajat olette tehnyt tätä niin kuin ihan hirveästi koko ajan. Minä olen käynyt monesti kurkkaamassa teidän striimejä ja siellä on puhuttu tästä aiheesta. Niin kuin ihan, se on sattunut just olemaan, että mitä taas täällä tapahtuu ja on ollut tässä ehkä viime vuonnakin oli semmoisia hetkiä, missä oli tämmöisiä kommentteja miestriimailta, mitkä niin kuin nousi aika paljon puheisiin. Ja sitten mua vähän häiritsi ne, että ne sit loppupeleissä meni siihen, että ne hävisi ja niiden niin kuin yhteisöt vähän niin kuin suojasi ne pois. Niin kuin. Että ne ei oikein vienyt niin kuin loppuun asti. Ja tuli sieltä onneksi anteeksi pyyntöjäkin ja tämmöistä, mutta että mä haluaisin, että oikeasti niin kuin ihmiset ymmärtäisi nyt tämä asia. No niin, moi. Mikä fiilikset? Hyvät fiilikset. Mä oon nähnyt paljon kannustavia kommentteja chatissa, niin mulla on nyt hyvä mieli. Jee, tervetuloa Aippa. Kiitos. Tervetuloa ihana Aippa tänne. Kiva, kun tulit. Mun mielestä ollaan niin harvinaisen tärkeällä asialla tänä iltana. Joo, kyllä mä oon ihan täysin samaa mieltä. Semmoinen asia, mistä täytyy kyllä ehdottomasti puhua. Joo, ja voitaisiin puhua siitä vähän niin kuin eri näkökulmista ja sitten sä voisit kertoa sun kokemuksia ja sitten voitaisiin ottaa myös chattia tuossa jossain vaiheessa mukaan aina. Niin. Joo. Niin. No, mutta ihan ekana sä voisit kertoa, että kuka sä oot ja mistä sä tuut ja mä tiedän nämä, mutta sitten mä haluan, että sä kerrot, niin kaikki saa tietää. Okei, mun nimi on Aina. Mä oon Ikaalisesta kotoisin, mä oon Tampereelle sieltä sitten muuttanut. Ja mä oon striimannut kohta 6 vuotta tänne Twitchiin, pelaillut tietokoneella about ehkä joku 7-8 vuotta, kaikkea erinäistä, ja niin, tässä sitä nyt sitten ollaan. Tänne ollaan päädytty. Sä oot tosi konkari niin kuin Twitchissä. On, siis kaikenlaista on tullut kyllä koettua, sanotaan vaikka näin, hyvässä ja pahassa siis ehdottomasti. Siis tietokonepelit ja striimaaminen on mulle ollut niin kuin ehdottomasti myös semmoinen niin kuin voimanlähde, ja mä oon kasvanut tosi paljon henkisesti niin kuin hyvässäkin mielessä niin kuin pelien ja Twitchin ja kaiken tämän niin kuin näiden kommunityön ansiosta, mutta tietysti myös huonossa mielessä. Kiitti Vilsku Raidista. Kiitti. Tervetuloa kaikki joukkoon, ja tänä iltana tehdään hyvän asian eteen hommia. Mulla oli jotenkin semmoinen itsellä, että mä oon striimannut vuoden, ja mä oon tietysti koko ajan huomannut sen, että jos mä katson mun chattia ja sitten mä menen vaikka jonkun naistriimojen chattiin viikonloppuna vaikka perjantai-iltana, niin se teksti, mitä siellä on, niin on aivan erilaista. Mä niin kuin havaitsin heti, että niin kuin naisille puhutaan ihan eri tavalla kuin miehille. Siis se on jotenkin ihan järkyttävää, miten eroavainen se on. Sitten tämä peleissä tapahtuva juttu niin kuin tuli mulle vasta myöhemmin niin kuin ilmi, että se on oikeasti tämmöistä ja siitä puhuu mulle ihmiset. Mutta jotenkin nyt, kun mä näin sen sun videon Twitterissä, niin mulla meni ihan niin kuin käämit ja mä ajattelin, että nyt saatana, että nyt tehdään yhdessä jotain tälle asialle, että en halua tuommoista nähdä enää. Nyt kun mä puhuin siitä alkuviikosta täällä, niin mulla on niin kuin kännykkä laulanut IG ja Twitter koko ajan viestiä, että tämä on oikeasti niin kuin koko ajan läsnä teidän naisten pelaamisessa. Ja ihan super outoa. On se, ja se on ihan uskomatonta, ja siis toikin, mitä siinä klipissä, minkä mä sinne, tai niissä klipeissä, mitä mä sinne Twitterin uppasin, niin sekin on kuitenkin vaan se niin kuin pintaraapasu siitä, että mitä esimerkiksi niin kuin yksityispuheluissa, kun kavereiden kanssa pelataan, niin millaista se on siellä, saati sitten, mitä niin kuin naiset saa kokee voiset chateissa ihan vaan siitä, että ne uskaltaa niin kuin avata suunsa siellä, että se elää kyllä siellä niin kuin puheessa ihan,
ihan joo. muillekin kuin pelkästään niin kuin noille naisille suoraan, niin se on semmoinen, mihinkä pitäisi saada se muutos joo. mun mielestä. Onko se aina ollut? Sä oot pelannut pitkään, sä oot pelannut nettipeliä, Lolia sä ainakin pelaat paljon tälleen, niin onko se niin aina ollut tämmöistä vai onko se jotenkin muuttunut nyt vuosien saatossa? Miten sä ajattelet? No siinä aikana, kun mä oon itse pelannut, niin mä oon sulkenut itseni siitä ulkopuolelle, siitä voice chateissa tapahtuvasta asiasta, koska mä tiedän millaista se on. Mä oon aina, kun mä oon niin kun pelannut pelejä, esimerkiksi mä pelasin jossain vaiheessa Overwatchia tosi paljon, missä tämmöinen niin kun voice chatin kommunikointi olisi niin kun tosi tärkeää. Kuitenkin sillain niin kun kohtuullisen korkealla tasolla sitäkin peliä pelasin, mutta mä oon tehnyt sen ratkaisun aina, että mä en sinne voisen halua mennä, koska mä tiedän millaista se on siellä. Ja mä en halua niin kun sitä kohdata. Mä oon paljon tyytyväisempi, kun mä en sinne mene. Sä et vaan mene voice chatti. Niin. Sä jätät sen niin kun tekemättä sen niin kun kommunikaatio-osuuden siitä pelistä. Joo, ja siis tässä itse asiassa hauska esimerkki ihan tältä päivältä, mikä mulle sattui, kun mä pelasin Valoranttia mun kavereiden kanssa. Oli minä ja oli kolme miespuolista kaveria. Ja sitten meidän loppuun tuli suomalainen jätkä, joka puhui sinne tiimi voice chattiin. Ja ensimmäinen asia, mitä hän kysyi multa siinä, hän kysyi, että jännittääkö mua tämä ilta, että kun hän tiesi, että mä oon niin kuin tulossa tänne juttelemaan sun kanssa. Ja tänään oli ensimmäinen kerta, kun siis mä oon pelannut Valoranttia siitä asti, kun se on julkaistu. Vähän on-offina, mutta viime aikoina tosi paljon. Tänään oli ensimmäinen kerta, kun mä laitoin mun Valorantin voice-asetukset siihen kondikseen, että mä voin puhua sinne tiimin voice chattiin, koska mä halusin vastata tälle jätkälle, koska mä tiesin, että hän ei niin kuin varmasti ole mitenkään ikävä mua kohtaan siksi, että mä oon nainen. Niin, joo. Jee! Yeah! 1-0! Ensimmäinen kerta! Ihanaa. Siitä saitte. Chatti, hei. Onko chatissa niin naispelaajia? Niin puhutteko te voice chattiin? Vai oletteko te hiljaa siellä? Pistäkääs vähän dataa. En puhu. Puhun harvoin. En, ellei ole full stack tuttu ja hiljaa on. En uskalla. En puhu. Heti seksii kommenttia. En puhu. Puhun voice chattiin, koska mikään ei ikinä muutu. Välillä vaihtelusti en. Välillä en. 95% ei puhu sinne. Joo. Mm. Eli en koskaan puhu, en halua antaa mahdollisuutta kiusata. Vain pakolliset infot, jos jengi on tuntemattomia. Jos puhun, niin sanon, että on 12V-poika. Siis tuo on niin musta ihan järkyttävää, että joutuu valehtelemaan, että on pieni poika. niin, ajattelen. Yksi meidän katsoja nosti aika niin kuin mielenkiintoisen niin kuin psyykkisen ajatuksen esille, että jos joku nuori poika tulee chattiin ja se sanoo, että jotain, että mennään belle, niin sille sanotaan, sä kuulostat ihan naiselta. Mm. Tai sä kuulostat ihan tytöltä. Mikä haukkumaa juttu se on, että silleen sanotaan. Niin hyvällä asialla. En todellakaan kyllä tiedä. Kiitos muuten hei kaikista tuista. Miten sitten minkälaista se niinku on? Painaako se mieltä ja miten jaksaa striimata, jos ei voi pelata omalla äänellä? Ja minkä verran se vaikuttaa sinun mieleen? No ei se siis mulla nykyään, kun mä pelaan niin kuin esimerkiksi just Valoranttia, tai jotain muuta vastaavaa tämmöistä, niin kuin, missä voice comsilla on tosi paljon väliä. En laske nyt Loria tähän, koska se nyt on eri asia, kun siellä ei niin kuin muutenkaan tiimivoisissa puhuta joukkojen kanssa, niin kuin tuntemattomien kanssa. Mutta jos mä pelaan jotain, niin kuin vaikka esimerkiksi Valoranttia, niin 95% ajasta mä pelaan niin kuin full stackilla mun tuttujen kanssa, niin en mä koe, että mä jää mistään paitsi silloin. Niin En osaa siis sanoa, että totta kai niin kuin olisi eri asia, jos mä pelaisin vaikka jotain CSS-soluna. Niin se olisi täysin eri asia. Joo. Mä mietin sitä, että kun sä sait nyt sen kommentin tuossa, minkä sä laitoit sinne nettiin, niin miten sitten? Pystytkö sä niin kuin jatkaan tuommoisesta, kun joku sanoo? Mä en edes pysty sanomaan tässä sitä sanaa, niin kuin mitä siinä sanottiin. Mä menen ihan niin kuin hermot, mutta pystytkö sä vaan niin kuin jatkaan siitä, vai meneekö se, niin kuin, että tulee huono oloja? No siis, jos nyt puhutaan tästä niin kuin nimenomaisesta keissistä,
Niin kun mä silloin sunnuntai-iltana, tai siis tapahtui lauantaina, sunnuntai-iltana katoin sitä vodia itse, niin kyllä mä olin jotenkin vähän silleen niin kuin ihmeessäni, että puhutaanko niin kuin tämmöistä oikeasti sillain, niin kuin jonkun ihmisen livessä, että ihan niin kuin näin suoraan, niin kuin näin naisvihamielistä kommentointia niin kuin jonkun striimissä. Että kyllähän mä niin. tiedän, että tota niin kuin tapahtuu. Niin se on ihan normi, että tota on, mutta se, että joku sanoo sen livessä. Niin, ja ihan siis näin niin kuin suoraan, koska kyllä mullekin niin kuin Twitchin chattiin kirjoitellaan tuommoista, ja mä saan kuulla sitä niin kuin kaikkialla muualla, että ei tuommoinen niin kuin henkilökohtaisesti mua ei niin kuin enää satuta, ei mua voi satuttaa niin kuin tuommoisilla kommenteilla. Eikä ne ollut mulle suoraan edes tarkoitettu, kun ne oli siellä niin kuin keskenään puhu. Eikä niin kuin sitä, mutta just se, että ei tuolla niin kuin mun mielestä pitäisi kenestäkään puhua niin kuin ylipäätään. Ei. Joo. Puhutteko te niin kuin naispelaajat ja striimaajat keskenään tästä vai onko se niin kuin, kaikille se on niin kuin tuttua, mutta siis eikö teillä mene hermo tuommoisen ihan kokonaan? Meneehän se, mutta sitten niin kuin nousee ehkä esille se aihe, että kuinka niin kuin, me kyllä puhutaan näistä asioista niin kuin meidän liveissä. Niin kuin esimerkiksi mä tiedän, että Vilja tosi paljon puhuu sen liveissä niin kuin näistä asioista. Ja niin kuin feministinä, niin kuin itsekin itseäni kyllä feministiksi kutsun, niin ajaa niin kuin paljon naisten oikeuksia ja niin kuin puhuu tästä ja antaa niin kuin kuulua sitten, jos niin kuin joku siellä chatissa typerästi kommentoi. Mutta kun se on niin eri asia, että puhutaanko me meidän liveissä niin kuin meidän kuitenkin verrattain pienille yleisöille, jotka jo valmiiksi ehkä, kun on niin kuin muutenkin meidän liveissä, niin kuin tiedostaa nämä asiat. Kun verrataan sitten vaikka niin kuin esimerkiksi sun kanavaan, sä oot kuitenkin niin kuin mies ja ihmiset, ja sulla on siis isompi yleisö totta kai kuin meillä, niin ihmiset jotenkin ottaa sen enemmän vakavissaan, kun sä puhut näistä asioista. Ja sen takia me ollaankin niin kuin puhuttu siitä, että miten kiitollisia me ollaan sulle siitä, että sä oot ottanut tästä näin isosti kopin, koska kyllä niin kuin sun ääntä kuunnellaan valitettavasti enemmän kuin mitä meidän ääntä tässä asiassa. Tuo ärsyttää minua. Ärsyttäähän se, mutta koska me ollaan niin kuin Jussi, keillä on se kokemus, niin olisi kiva, kun sitä niin kuin kuunneltaisi, mutta koska se on vaan semmoista, että jos me puhutaan sitä asiasta vaikka meidän livessä ja otetaan näitä asioita esiin, niin sitten se on monelle vaan semmoista, no taas ne femakot siellä ulisee ja vihervassarit siellä nillittää taas turhista asioista ja tämmöistä näin. Mutta niin, sitten kun miehet ottaa siihen kantaa, niin sitten siinä on heti semmoinen eri sävy kyllä. Hei ihmiset. Mä tietyllä tavalla iloinen siitä, että mä voin auttaa ja mä teen sen tosi mielelläni, mutta miksi minun pitää sanoa tästä, eikä minua sieppaa se, että tästä ei sano kaikki, niin kuin henkilökohtaisesti. Että hirveän moni niin kuin striimaaja sanoo, että no tuota on aina ollut, ei se muutu mihinkään. No ei tietenkään muutu, jos emme tehdä mitään, mutta kaikki maailman muutokset tulee semmoista, että ruvetaan vaan rummuttamaan asioita. Ja hitto. Mä niin kuin toivon, että tähän jengiin saadaan niin kuin kaikki mahdolliset ja ihmiset rupeaa niin kuin oikeasti miettimään, että mitä ne kirjoittaa tuonne chatteihin. Ja. Minä siis niin kuin suunnilleen, minä olen niin kuin miettinyt niin kuin ammattini puolesta sitä, että mistä se tulee. Sitä on tosi paljon niin kuin tutkittu esimerkiksi psykoanalyyttisessä teoriassa, että miksi miehet on niin vihaisia naisille, kun se on ikiaikainen ongelma. Tuossa äsken, ennen kuin sä tulit, mä sanoin, että antiikin Kreikassa on ollut se, sitä on pidetty sairautena misogyniaa, eli naisvihaa. Se on, niin kuin, se on ollut vähän niin kuin, että hei, toi äijä sairastaa naisvihaa. Sitä on ajateltu, että se on niin erikoinen juttu, että se on niin kuin sairaus. Mutta se varmaan, mä oikein kirjoitin ylös itselleni vähän. Mä en rupea niin kuin liian diippejä, kun no jotkut tekstit on vähän semmoisia haastavia, mutta sitä ajatellaan, että se liittyy tämmöinen misogynia ja tämmöinen toksinen maskuliinisuus, mitä nykyään käytetään paljon termiä, että se liittyy johonkin tosi niin kuin varhaiseen lapsena koettuun asiaan ja opittuun. Se, niin kuin, se on semmoinen asia, mikä siirtyy niin kuin vaikka isältä eteenpäin niin kuin ihan superhelposti, ja se huomaa poika, että tämmöistä se on. Sitten on huomattu, että et niin kuin hirmu paljon rinnakkain kulkee tämmöinen niin kuin misogynia ja sitten tämmöinen vähän niin kuin maskuliinisuuskulttuuri, että
Ja sitten tutkimuksissa, kun ruvetaan tutkimaan, että no minkälaisia ihmisiä on misogynistit, vai mikä se sana onkaan, oikein maskuliiniset, oikein niin kuin tämmöistä. Niin sitten kun niitä tutkitaan psykologisesti, niin ne on yleensä aika heikkoja itsetunnoltaan ne ihmiset. Eli sitä voisi silleen vähän ajatella, että semmoinen ihminen, joka joutuu tekemään tämmöistä naiselle, niin on jollain tavalla tietyllä tavalla niin kuin hirveän, sillä on jotain niin semmoista patoutunutta vihaa tai se on hirveän epävarma ja se kokee, että sinä olet astunut heidän alueelleen. Vähän niin kuin tänne servulle ei saa tulla kukaan muu kuin me äijät. Joku semmoinen vähän semmoinen erikoinen paikka, mihinkä nainen ei saa tulla. Ja sitten siis siihen liittyy vaikka mitään semmoisia niin kuin ajatusmalleja, mitkä on niin kuin sillä taustalla. Ja jossain pitkässä terapiassa niitä saattaa niin kuin nostattaa. Niin kuin sitä voi niin kuin, mutta se, että jos mä menen kysymään tuolleen terapiassa ihmiseltä, että hei, miksi sä vihaat naisia ja sitten tälle, ei se ihminen pysty sanomaan siihen mitään. Se on vaan, että ei mulla semmoista mitään, tämä on ihan tavallista. Tai jotain näitä selityksiä, mitä chatissa kuulee aina, että kyllähän minuakin on syrjitty, kyllähän minuakin kiusatti. Se on niin kuin tosi niin kuin varhainen juttu. Ja sitä on jopa mietitty, että se voisi liittyä pojan ja äidin suhteeseen jotenkin ja siihen, että miten se ei niinku että se olisi jotenkin siellä rakenteessa se ihan se lähtökohta. Mä kirjoitin itselleni ylös, että se liittyy ehkä tähän suhteeseen ja siihen, että isä ei ole jotenkin tarpeeksi auttamassa sitä poikaa siinä niinku sitten kun kasvaa. Mutta se on semmoinen rakenteellinenkin ongelma periaatteessa niinku täällä meidän länsimaisissa, sitä on tutkittu, että sitä on länsimaisissa yhteiskunnissa tosi paljon. Siis niin kuin, se on niin kuin osa länsimaisuutta tietyllä tavalla. Ja ei siinä auta muu kuin helkkari ruveta sen kimppuun. Onhan sitä puhuttu nyt MeToo-kampanja ollut ja on ollut, nyt on puhuttu vaikka mistä tämmöisestä tärkeästä asiasta. Ja nyt meidän täällä Twitchissä on aika ruveta tätä karsimaa. Mä toivoisin, että mahdollisimman moni striimaa, ja vaikka se ei kosketa niitä, niin ne rupeisi vähän kiinnittämään tähän huomioon. Joo, mä oon itse ihan samaa mieltä, ja just tuossa mainitit jo ennen kuin tuli langoilla, että sua harmittaa se, että miten niin kun jotkut striimaajat tähän jotenkin niin kun välinpitämättömästi suhtautuu, niin mä oon itse samaa mieltä ja me itse asiassa puhuttiin tästä näiden mun kavereiden kanssa, että se niin kun harmittaa meitä tosi paljon, että kun me puhutaan näistä asioista hirveän aktiivisesti nyt ja niin kun Twitterissä ollaan puhuttu näistä asioista tosi paljon ja niin kun koetaan ajaa tätä asiaa eteenpäin, että niin kun kaikilla naisilla olisi niin kun parempi olla internetissä eikä joutuisi niin kun kuulemaan sitä niin kun häirintää ja muuta, niin sit, jos on sitten taas semmoinen niin kun isompi vaikka nyt naistriimaaja, joka sanoo, että ei mua oikeastaan niin kuin haittaa tämmöinen, että mua vaan niin kuin naurattaa semmoiset kommentit, että ei, niin kuin, en mä nyt ymmärrä, miksi pitää tuommoinen numero tehdä, niin se jotenkin niin kuin vie tosi paljon pohjaa siltä meidän työltä, että niin kuin vähän polkee alaspäin sit taas sitä, minkä eteen me nähdään tosi paljon vaivaa ja niin kuin annetaan aikaa ja ajatusta, ja niin kuin, mikä on meille tosi tärkeä juttu, niin se oikeasti niin kuin harmittaa tosi paljon. Joo. Mä uskon sen. Tää on vähän se, mä käyn niin kuumana tästä asiasta, että mulle tulee kuuma. Mun pitää avata ikkuna. Vähän ikkuna auki. Mut musta tuntuu, että tää on yksi niitä asioita, niin kun, vähän niin kuin yhteiskunnassa on välillä semmoisia ilmiöitä, että missä joutuu niin kun ajattelemaan silleen, että tää ei koske minua välttämättä suoraan. Mutta miksi mä auta, miksi mä ihmisenä auttaisin semmoisia asioita, mitkä ei koske minua? Minusta se on niin kuin elämän pohjimmainen tarkoitus. Minulle. Tämä striimi ei ole mistään musta syystä kuin siitä, että minä haluaisin puhua mielenterveysasioista. Jos minä saan tästä joskus työn, jotkut aina, että kyllähän sen rahaakin haluat. Jos minä tästä joskus saan työn, niin helekkari, totta kai. Että minä voin tehdä sitä enemmän, laadukkaammin. Mutta niin kuin pohjimmainen motiivi, että se auttaa meitä ihmisiä voimaan hyvin, jos meillä on empatiaa ja voidaan auttaa semmoisia ihmisiä, ketkä ei välttämättä, vaikka se koskiskaan meitä se asia ollenkaan, niin
Sitä mä toivon tähän asiaan, että nyt kaikki niin kuin vähän heräisi, että no hei, mulla ei ole tätä ongelmaa, mä onnellisesti mies striimaanen täällä kotona ja on katsojat riittää, mutta täällä yhteisössä on ihmisiä, ketkä kärsii sitä koko ajan. Mm. Niin just se, että kuinka paljon mä oon niin kuin saanut nyt niin kuin parin päivän aikana, kauhean kun lähtee kissasta paljon karvaa, niin saanut niin paljon niin kuin Twitterissä vastauksia siihen mun twiittiin, ja sitä on retweetailtu, ja mulla on tullut yksityisviestissä niin kuin aivan niin kuin tosi tosi paljon naisilta viestejä, niin kuin kiitosviestejä siitä, että niin kuin kiitos, kun otat tätä asiaa esille, että kun tosi paljon on naisia, jotka niin kuin tätä kokee, mutta ei ole välttämättä niin kuin sitä alustaa, missä niistä puhua, ei oikein niin kuin ehkä kaveriporukassakaan uskalla niin kuin hirveästi siitä puhua, ja se on mun mielestä ihan niin kuin hirveätä ajatella, että on ihmisiä niin kuin tälläkin hetkellä, jotka kokee, että ei saa niin kuin ääntänsä kuuluviin ollenkaan, vaikka kuinka paljon tämä asia niin kuin häirittisi ja ahdistaisi ja muuta. Niin sen takia mun mielestä on just tärkeää se, että vaikka niin kuin itse ei kokisi, että se häiritsee tai ahdistaa, niin sitten niin kuin oikeasti puhuisi sit edes niiden puolesta, joiden niin kuin tietää, että se on niin kuin tuo oikeasti pahaa mieltä tosi paljon. Kyllä. Maailmassa on juttuja, mitkä ei koske meitä hiton hyvin eläviä suomalaisia. Mm. Ja ihmiset, mä haluan opettaa semmoisen ison jutun, että kun on tämmöinen juttu, että vaikka tämä asia tai vaikka Black Lives Matter tai Me Too, niin hirveän herkästi ruvetaan puhumaan, että no minullakin, ja kyllähän meitä miehiäkin haukutaan tuolla servuilla. Sun kissa on niin ihana. Mä yritän keskittyä. Mä katson vaikka itseäni, mutta en pysty keskittymään, se on ihan. Silloin kun yritetään auttaa tämmöistä asiaa, niin ei silloin mietitä, että mitä minulle kuuluu. Silloin otetaan se spotlight niin kuin itsestä pois ja katsotaan siihen ulkopuolelle. Ja semmoisessa hetkessä ei niin kuin auta miettiä, että no minäkin, vaan silloin pitää ottaa se kokonaan se katse siihen asiaan ja yrittää auttaa sitä mahdollisimman paljon. Kaikki pystyy tekemään sitä. Kaikki teistä voi sanoa, jos te näette jossain pelissä tai kuulette, että huukutaan H-sanalla. Mä en ymmärrä ikinä, miksi se on aina se huo. Mm. Beep. Miten hitossa se liittyy peliin, se, että on tämmöinen sana. Mä en ikinä ymmärrä, mistä se tulee. Kun se on niin loukkaavin sana, mitä naiselle voi sanoa tietyllä tavalla. Yksi loukkaavimpia. Onkohan se? Mutta niin, en mä tiedä. Mun sisko sanoi aiheesta kyllä hyvin tuossa, kun puhuttiin hänen kanssaan tästä asiasta. Mun sisko ei siis pelaa videopelejä, mutta mä näytin sille sen klipin, mitä musta oltiin niin kuin sanottu ja niin kuin sillain puhunut tästä aiheesta sen kanssa, niin se sanoi just sitä, että jos niin kuin kun monilla ihmisillä on jotenkin hankaluuksia niin kuin nyt ymmärtää sitä, että no mitä mä nyt sitten saan enää sanoa siellä videopeleissä, että kun ei nyt saa enää niin kuin N-pommia, ei saa nyt viljellä ja ei saa nyt naisia niin kuin sillä H-sanalla sanoa, eikä ämmätellä, eikä niin kuin mitään tämmöistä, että mitä nyt sitten enää saa sanoa, niin on aika paljon asioita, mitä saa sanoa, että jos se on hirveän vaikea hahmottaa se raja, että mikä on niin kuin semmoista sukupuoleen kohdistuvaa häirintää, esimerkiksi nyt just tässä niin kuin naisvihakeskustelussa, mikä on sitä niin kuin sukupuoleen kohdistuvaa häirintää ja mikä on semmoista niin kuin normivantteria, mitä nyt videopeleissä harrastetaan. Niin jos sitä rajaa on jotenkin vaikea niin kuin hahmottaa, niin ehkä sitten on parempi olla ihan täysin hiljaa. Onko yleisössä olevia herroja, niin onko vaikea niin kuin jotenkin miettiä? Onko tämä vaikea niin kuin käsittää, että mitä saa sanoa ja mitä ei saa sanoa? Mä ajattelen, että kyllähän me kaikki periaatteessa suunnilleen tiedetään, miten me puhutaan niin kuin vaikka työkaverille tai striimaajakaverille tai pelikaverille. Onhan siellä pelimaailmassa sitä ihan hirveästi sitä semmoista, että no, sanotaan niin kuin tosi rumaasti. Mutta mä mietin, että ei niinku loppupeleissä. Meillä kaikilla on vähän semmoinen perustieto, että minkä lailla sä voit puhua vaikka naiselle. Musta tuntuu, että se ei ole semmoista, niinku, että en mä tiedä. Musta tuntuu, että se on niinku ihan tahalteen tehty.
Ei kukaan vahingossa sano silleen. Mm. Mutta eikö sulla koskaan mene silleen niin ihan raivotuun ja oot silleen, että ei saatana, miten tää voi olla tämmöistä? No siis silloin tällöin kyllä. Niin kuin olen monesti sanonut, että kyllä sitä niin kuin kovaa kuorta on joutunut itselleen kasvattaa tässä niin kuin vuosien saatossa totta kai. Mutta kyllä niin kuin silti vieläkin tulee semmoisia hetkiä, kun niin kuin jotenkin menee niin absurdiksi se toiminta, vaikka niin kuin omassa chatissa tulee jotain niin, kuin niin tyhmää kommenttia just niin kuin johonkin naiseuteen liittyen. Että niin kuin oikeasti menee vaan ja niin kuin räjähtää päässä, että nyt niin kuin niinku turpa kiinni ja sit niinku voi olla, että itselläkin tulee niinku joinain päivinä, jos on muutenkin vähän huono päivä, niin voi niinku jostain kommentista vieläkin niinku ottaa itteensä. Totta kai niitäkin tilanteita on. Onko kaikki nähnyt sen klipin, minkä Aipa laittoi tonne Twitteriin? Onko kaikki nähnyt? En ole nähnyt. Minä pitäisi varmaan mä näytän. Hei, mä pistän sut hetkeksi pois tästä. Elä pahasti. Joo. Sä näet varmaan muut vieläkin. Mä näytän pari klippiä muuten, hei. Tässä on yksi klippi, mitä sinäkään et ole nähnyt. Jos haluat katsoa tuota striimiä, sä kuuletkohan sä se? Pistän oliko päälle. Se Piagin klippi? Oh. Joo, mä näin sen tuossa kyllä. Mä näytän teille pari klippiä, mitä se on oikeesti. Ai niin, se on bannattu Twitchissä. No ei se nyt voi olla silleen, että me saan näyttää tuota klippiä. Vai voiko? En mä tiedä. Kai sitä on moni muukin kattanut. Se on täällä, eikö se ole täällä sun? Varmaan. Rousena kysyy, miksi se on bannattu? Tässä tulee sulle vastaus. Saanko mä katsoa hei tämmöstä, mikä on tota, jos tää on bannattu? Isä näkyy toisten striimissä. No ei ota riskiä, tehdään sitten tälleen. Mä näytän tän. Siis sillain. Good job, hooker! Let me shake I'm not hooker. Your hand. Kiitos Habaman 2 followista. Why aren't you fucking on a strip club, you fucking girl? Because I'm ugly. Of course you are. You're from Finland. Yes. Semmosta. Otetaas vielä. Otetaas toinen vielä. Tää on klassikko. Nyt varoitus, ihan hirveetä kieltä. Tää on suomenkielinen tää seuraava. Ja varoitus. Tässä on aivan hirveetä kieltä. I don't know where Lassa is. Toni huora, mä tulen sun luo, saatana. Yeah, I agree. Sä oot vähän höylä kankea, vittu. Likainen lutka, saatana. All right, and you are muted. Et se on tämmöstä. Ja siis nyt kaikki, ketkä sanoo, että tota, noi on yksilötapauksia, niin ei oo. Noita tapahtuu koko ajan. Siis toi on niin kuin, mulle on tullut viestiä, että on ihan niin kuin arkipäivää. Että se on ihan tuommoista sairasta välillä. Että huhhuh. Ja tietysti, jos tuolla nyt vielä jollekin jäi epäselväksi, että minkä takia tämä kyseinen ihminen on bännätty, niin siellä samaisessa vodissa kyllä myös tota, sitä N-pommia huudeltiin ja myöskin tota, stream-snipattiin sitä meidän peliä, mitkä mun mielestä käsittääkseni molemmat on siellä Twitchin tossissa kyllä. En itse ole stream-snipaamista, en ole ihan varmaan, onko se Twitchin tossissa kielletty, mutta kyllä se unbommittaminen varsinkin on siellä. No sais, tämähän saisi olla ihan samanlainen tämä asia. Huh, ja kyllä siis vihapuhehan on myös kielletty. Oh, nyt on tosi tiukka. Ja striimaajille myös tiedoksi, että striimaaja nykyään on tullut myös. Se on aika selkeä, että me vastataan meidän chatista. Että meidän chatissa, mitä on, niin me vastataan siitä käytännössä. Jos siellä sallitaan, jos siellä sallitaan niin kuin vaikka tämmöinen vihapuhe naisia kohtaan, niin se on meidän vastuulla. Siksi meidän pitää niin kuin huolehtia siitä, että tämä häviää tämä ilmiö täältä. Just näin. No.
nimenomaan chatissa tapahtuva ja sitten myös se, niin kuin mitä sulla tapahtuu siellä niin kuin kavereiden kanssa siellä voisessa, niin sekin on sun vastuulla ihan täysin. Niin jo. Että jos jotain tuommoista tapahtuu, niin siihen niin kuin voi ihan rohkeasti itse niin kuin puuttua. Että ei se niin kuin pelkästään, kun ihmiset on ollut sillä, että no eihän toi striimaaja nyt mitään pahaa sinä sanonut, että nehän oli ne sen kaverit siellä. Mutta se, että sä hiljaisesti hyväksyt ja vaan niin kuin naureskelet niille kommenteille siinä vieressä, niin ei se ole yhtään sen niin kuin parempi asia. Että se ei tee susta niin kuin yhtään vähempää syyllistä niin kuin tommoseen tilanteeseen. Just tämä. Joo. Mikähän mulla kävi äsken mielessä. Otetaan hei, onko sulla mielessä jotain asiaa? Otetaanko kysymyksiä tuolta katsojilta? Ja spammatkaahan tota Aipan kanavaa. Kaikki menee nyt seuraamaan Aippaa. Niin. Otetaan kyssäreitä. Nyt liian paljon tulee viestejä, mutta joku kysyy, että Ville, mistä tämmöinen voi johtua? No, voisi sanoa, että yleensä jos tämmöinen ihmisen kanssa niin kun saisi jutella pitkään, niin siellä taustalla on joku semmoinen hirveä pettymys tai raivo, niin kuin jotain esim. Naissukupuolta kohtaan, tai sitten voi olla, että oppinut kotoa vanhemmilta, yleensä isältä, voi olla niin kuin siirtynyt tämmöinen jotenkin loukkaava tyyli. Se on yleensä hyvin niin kuin syvällä mielessä oleva asia. Se ei ole mikään semmoinen, että nyt tästä joku ihan ihminen, jolla ei ole tämmöistä vihaa, niin yhtäkkiä jotenkin sen omaksuisi yhtäkkiä. Se ei tapahdu niin kuin enää aikuisena, että minusta nyt yhtäkkiä tulisi naisvihaaja, vaan se on niin kuin hirmu syvällä niissä mielenrakenteissa. Otetaan sitten. Anna kommentti tuohon pitkään kopypasteen, kun kerkeet. Mikä se pitkä kopypastea? Osaatko ottaa kantaa seuraavaan? Somessa leviää nuorille väärälaista kuvaa todellisuudesta, joka on todennäköisesti suuri. Minä en tänä iltana ota kantaa mihinkään muuhun kuin tähän asiaan. Minä en tänä iltana vastaa. Tämä on sitten yksi juttu, hei. Aippa ja Vilsku ja muut soturit, kun tätä asiaa vie eteenpäin. Niin on hirveän tavallista, että ihmiset vie sen puheenaiheen aina sinne muualle. Että se on semmoinen tapa, millä niin kuin, ei sitä tehdä tahalteen välttämättä, tai saatetaan tehdä tahalteen, mutta saatetaan kysyäkin, no entäs sitten, kun on tämmöinenkin ilmiö olemassa. Niin aina silloin pitää sanoa, ei, kun tänä iltana me ei puhuta siitä. Nyt me puhutaan tästä saakeliin naisviha-asiasta. Meillä ei ole mitään muuta tänä iltana. Me niin kuin pistetään se pointti siihen, ja ei anneta sumuttaa ulos siitä, niin kuin siitä asiasta. Joo, se kuulostaa kyllä oikein hyvältä. Joo. Ootko Aippa joutunut perustelemaan pelaamista elämäsi varrella, koska naisille harvinainen harrastus? Enemmän pojille vai muille tytöille? Ja jos kyllä, niin missä elämänvaiheessa eniten? No oikeastaan en. Mä oon itse sillain, nuorena ollaan pelattu kaikki, mulla on siis pikkusisko ja pikkuveli ollaan kaikki pelattu niin kuin konsolipelejä kotona. Tosi paljon. Ja sitten nyt vanhemmalla iällä, kun mä oon itse aloittanut tämän, niin kun, että mä oon pelannut enemmän tietokoneella, niin myös mun kaverit silloin lukioaikoina ja muulloin, kun mä oon niin kun, aloittanut tämän, niin myös mun kaveripiirissä on ollut paljon ihmisiä, jotka on pelannut. Että en ole sillain niin kun, yksityiselämässä joutunut perustelemaan oikein kellekään. Joo. Mikä on kyllä hyvä asia, koska varmasti niin kun, ihmiset joutuu jonkun verran sitä tekemään. Joo. Ens perhe. No ei ehkä se pelaaminen, tai no totta kai niin kun, ei se ole mikään semmoinen niin kun, tavanomainen niin kun, harrastus kautta työ, niin kun, tämmöinen videopelit ja niiden striimaaminen, että onhan se niin kun, mun vanhemmille ollut niin kun, ehkä aluksi semmoinen vähän outo juttu, että mitä tämä tämmöinen nyt niin kun, on, mutta tosi kannustavia on nykyään ja niin kun, se on tosi ihanaa, että äitikin aina, jos on niin kun, assembly ollut, niin kun assemblylla on se kuvagalleria, niin äiti aina assemblyjen jälkeen ja niiden aikana etsii mun kuvia sieltä kuvagalleriasta ja pongailee. Mikä on mun mielestä niin hauskaa, kun hän ei niin kuin ihan hirveästi ymmärrä näistä aiheista, mutta seuraa tosi niin kuin mielenkiinnolla kuitenkin vierestä. Joo. Eli se on niin kuin ihan ok sinun niin kuin porukassa ja
Joo, joo on siis mulla on tosi semmoinen ympäristö, semmoinen, niin kuin, missä mun on turvallista olla. Se on kyllä rikkaus. Mitä mieltä Aippa oot siitä, että me, jotka ollaan mukana tässä bannit naisvihalle ja muutenkin tässä mukana, että meidät jotkut miehet leimataan nyt semmoiseksi SI-tähti-tähti, sitäkään ei saa sanoa Twitchissä. Tarkoittaakohan se sitä sanaa, sitä... Ei voi sanoa sitä sanaa. Niin sitä MP-loppuista sanaa niin, varmaan. Niin. Varmaan tässä nyt tarkoittaa. En mä tiedä, mun mielestä on... Voi kissa, kun sä... Hän on nyt jumissa. Noniin. Oi, niin, että leimataan semmosiksi, jos puolustaa niin. Tätä. Voiko siinä käydä niin? Mä en tiedä. En mä tiedä. Mun mielestä se on vähän outoa. Muutenkin tommonen niin kuin sen leiman levittäminen Twitchissä niin kuin ihan noin vaan jakelee sitä tuolla pitkin menemään mitä ihmeellisimmistä syistä, niin ei semmoiselle mun mielestä kannata antaa mitään painoarvoa. Se on vähän sama setti kuin ihmisiä, jotka puolustaa naisia niin kuin Twitchin chateissa millään lailla ikinä, niin he on heti valkoritareita. Että menee mun mielestä niin kuin samaan kastiin. Että ei sitä niin kuin kannata sillain mun mielestä pelätä, eikä sille just antaa niin kuin minkäännäköistä arvoa. Vähän samaa mä mietin niin kuin itse siinä, että kun on niin kuin myös naisia, jotka ei niin kuin halua tähän asiaan ottaa kantaa tai muuta, niin jotenkin mä pelkään, tai ihmettelen siis sitä, että onko se niin kuin taustalla joku semmoinen, että ei haluta niin kuin leimaantua feministeiksi vaikka. Että onko se niinku jotenkin joillekin semmoinen niinku pelottava termi? Miksi feminismi tai... pelottaa? Mä en tiedä. Siis mä luulen, että se... Oon, siis mä oon miettinyt tätä tosi paljon, kun siis ollaan siskon kanssa näistä asioista puhuttu ja kavereiden kanssa ja muuten. Niin mä veikkaan, että se liittyy siihen, että kun tosi monilla ihmisillä on niin kuin hirveän vääristynyt käsitys feminismistä. Ja se on niinku semmoinen, että feminismi on niinku vaan sitä miesvihaa, että siellä nyt ne feministit vihaavat niitä naisia siellä internetissä, niin että se olisi niinku pelkästään sitä, mutta koska niinku, jos sä googletat esimerkiksi sanan feminismi ja meet ensimmäiseen artikkeliin ja luet siitä, että mitä feminismi on, niin siitä jo selviää, että se ei ole niinku miesvihaa, niin mä en ymmärrä, että miksi se vieläkin on niinku ihmisille jotenkin ongelmallista niinku sisäistää. Ja, sanon vaan anteeksi. Niin. Ei, siis mua niin kuin jotenkin harmittaa se, että monia niin kuin naisia pelottaa se leima. Että ei halua niin kuin missään nimessä leimaantua feministeiksi. Se on vähän surullista. En ymmärrä tuota. Minun mielestä niin kuin, miksi feminismi on tasa-arvoa? Nimenomaan. Minä voisin ihan mielelläni olla, mä sanoin tänään striimistä, minä ainakin haluaisin olla feministi. Eikö mä voi olla, jos mä haluan? Kyllä siis miehet voi totta kai olla feministejä. Tosi monet miehet niin kuin kertookin olevansa feministejä, mikä on tosi hienoa. Ei se ole pelkästään naisille, ei missään nimessä. Minä haluan mahdollisimman hyvän elämän minun tyttärelle ja vaimolle ja maailman naisille, koska eihän tällä olisi niin kuin, tämä maailma, jos täällä olisi vain miestriimaajia ja se olisi aika ankeeta. Miettikää, sä pistätte Twitchin päälle huomenna, ei olisi yhtään naista. Olisiko outoa? Kattosit jonkin aikaa minua ja sille, että hitto, kun normaalisti mä oon tässä kohtaa mennyt kattoo vaikka vilskua. Niin, mitäs mä nyt teen? No mä menen katsomaan, että on toista äijää ja se pelaa samalla lailla, istuu sinne Counter-Strikea. Ja siis, mä en ymmärrä sitä, niin kun, mietitään ihan pohjimmiltaan nyt näitä sukupuolia. Eikö se ole ihanaa, että meillä on? Jesperi sanoi, Ville, sä oot feministi. Ainakin sulla on feministiset arvot. Yes. No niin, siinähän se tuli. Ihanaa. Kiitti Jesperi. Ja Bela sanoi hyvin, Bela on täällä kanssa ollut vieraana joskus, että siinäkin on myös olemassa se ääripää, mikä on kaikissa muissakin. Ja se on varmaan se, mikä niin kuin on ikävä kyllä siinä, niin kuin jotenkin siinä on saanut sen leiman siinä feminismissä, se ääripää. Niinhän se on. Hirveän moni mies yhdistää siihen se. Niin, ja siis kun mun mielestä se on jotenkin hassua, koska ihmisillä on tosi helppoa niin kun, esimerkiksi erottaa niin kun, ääriuskovaiset tämmöisistä niin kun, tapakristityistä. Että se ei ole niin kun, mitenkään vaikeaa erottaa toisistaan. Mutta sitten taas niin kun, äärifeministit ja feministit on niin kun, joidenkin päässä taas niin kun, ihan se, niin kun, kaikki on sitä samaa näin. Joo. Se on mun mielestä vähän hassua. Joo. Wilfer, pitäisikö tämä asia laittaa pelin kehittäjille? Oota,
siis niinku, että pelin kehittäjät jotenkin olisi, no minusta, niinku, minusta tähän pitäisi tarttua niinku, isojen, niinku, isojen niinku, juttujen tähän asiaan. Tämä tulee olemaan iso ongelma tulevaisuudessa, jos tätä ei niinku, kitketä. Ja tämä tulee syömään, niinku, hirveän moni pelifirma yrittää tehdä tälle jotain, mutta ihan pulassa sen kanssa. Ne julkaisee jonkun naisliiga ja sitten on silleen, oho, ei tämä ehkä mennytkään oikein, perutaan kaikki ja sitten on taas ihan sekaisin. Xeno kysyy, Wilfeld, termistökysymys naisvihaajasta. Jos on yhtään sisäistetty naisvihaa, niin onko silloin heti naisvihaaja, vai onko silloin vasta, jos sen puhuu sen mukaisesti? Minun mielestä naisvihaaja on niin kuin leimaava termi, että sä olisit naisvihaaja, niin sun pitäisi tehdä tommosia asioita, mitkä on ihan hirveitä, niin kuin just tämmöisiä huuteluita tai jotenkin. Mutta tota... Mä voisin kuvitella, että sitä naisvihaa ja semmoista naisten häirintää ja syrjintää on niin kuin hirveän paljon enemmän. Ja sitten sen ääripää on tämä naisviha. Ja. Mä haluan jotenkin pitää tämän illan aiheen niin kuin tässä Twitchissä ja pelaamisessa, mutta jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin tämä on meidän yhteiskunta ihan täynnä, joka ikinen paikka on täynnä tätä häirintää. Et jos olette yhtään seurannut niin kuin viime 10 vuoden aikana uutisointia, niin on ollut vaikka mitään liikkeitä, mitkä on yrittänyt ajaa. Niin kuin, että, niin kuin tälläkin hetkellä mun mielestä on hirveästi puheissa semmoinen, että naisia niin kuin häiriköidään työpaikoilla ja se koko ajan se kamppailu käy. Minusta on hienoa, että nyt niin kuin naiset on niin kuin ottautunut silleen ja osa miehistäkin, mutta ennen kaikkea mä haluaisin, että miehet lähtisi tähän vielä enemmän. Perkele äijät. Me halutaan meidän vaimoille, tyttärille, äitille, mummolle, siskolle mahdollisimman hyvät olot tässä maapallolla. Muistakaa se. Jos feminismi on tasa-arvon liike, niin se mun mielestä tuli mieleen alkuperä viittaa kuitenkin naisiin. Miesaspektista tässä, että niin kuin haluttaisiin, että enemmänkin miehet tarttuisi tähän asiaan, niin täällä kun oli tämä Ilta-Sanomien artikkeli tai tämä kommentti julkaistu tänään, sieltä se kissa taas tulee, niin täällä oli muun muassa tämmöisiä kommentteja täällä artikkelin lopussa, että olen kuullut, ettei kannata yleistää tähän aiheeseen, mulla ei ainakaan ole enää mitään opittavaa, ja sitten tämmöinen kommentti, että en miehenä ole mitenkään vastuussa muiden miesten teoista, että jotenkin vaan niin kuin heti ollaan sitä mieltä, että no kun en minä tämmöistä tee, niin mun ei tarvitse sitten, niin kuin, tämä ei koske niin kuin mua millään lailla. Ja jotenkin uhriudutaan siinä sitten, että no kun nyt taas kaikkia miehiä syytetään, että nyt kaikki miehet on ihan kauheita ja sanoo tämmöisiä asioita, kun ei se niin kuin todellakaan mene, niin ei niin kuin missään tapauksessa. Eikö se ole kommenttikenttä, niin mä katson, että se on täynnä ihan törkyä. Siis siinä on tullut niitä samoja asioittomia kommentteja, mitä tuli vaikka siihen Johannaan siihen postaukseen Twitterissä. Ja mä ihmettelen, että mikä hitto siinä on, että jotkut näkee vaivaa, että sinne sun Twitter-viestiin ja siihen Johannaan, jopa niihin minuun, niihin vähemmän jostain syystä. Liittyykö siihen, että minä olen mies? Mutta niin. Voi olla. Niin mikä ihme, että sinnekin pitää tunkea sitä kakkaa. Ja semmoisilla akkoonteilla, mitkä on perustettu samana päivänä. Että ei vaan omalla nimellä ikinä. Kukaan jaksaa nähdä sen vaivan. Niin, ja nimenomaan, kun en mä ainakaan voi ottaa kauhean niin kuin uskottavasti semmoisia kommentteja, jotka on tehty niin kuin nimettömällä ja kuvattomalla profiililla. Ei se, mun mielestä niillä ei ole niin kuin mitään painoarvoa, niin minkä takia niitä pitää sinne sitten niin kuin suoltaa väkisin. Joo. Sitten on kysytty hirveästi sitä, että luuletko Ville, että saatte oikeasti aikaiseksi jotain? Minä ajattelen tälleen. Mä oon aika toiveikas ihminen monessa asiassa, että hei. Mä kaikki tämmöiset muutokset alkanut joistakin hetkistä. Se olisi saanut alkaa jo siitä edellisestä klipistä, mikä nousi esille se ihan karmea, mikä tässä katsottiin. Mutta se ei alkanut silloin. Niin eiköhän yritetä uudestaan. Kaikki on kotia päin. Ja minä voin olla tämmöinen yksi soturi tässä. Minä nostan niin kuin eniten esille sitä, että esimerkiksi Aippa uskalsi laittaa tuonne Twitteriin sen videon päätkä. Se oli niin kuin valtava ja hieno juttu. Ja minä tiedän, että te
naistriimaajat olette tehnyt tätä niin kuin ihan hirveästi koko ajan. Minä olen käynyt monesti kurkkaamassa teidän striimejä ja siellä on puhuttu tästä aiheesta. Niin kuin ihan, se on sattunut just olemaan, että mitä taas täällä tapahtuu. Ja on ollut tässä ehkä viime vuonnakin oli semmoisia hetkiä, missä oli tämmöisiä kommentteja miestriimailta, mitkä niin kuin nousi aika paljon puheisiin. Ja sitten mua vähän häiritsi ne, että ne sit loppupeleissä meni siihen, että ne hävisi ja niiden niinku yhteisöt vähän niinku suojasi ne pois. Niinku. Että ne ei oikein vienyt niinku loppuun asti. Ja tuli sieltä onneksi anteeksi pyyntöjäkin ja tämmöistä, mutta että mä haluaisin, että oikeasti niinku ihmiset ymmärtäisi nyt tämä asia. Ootas, mitäs siellä muuta on kysytty? Hirveä määrä viestejä. Heittäkää vaan hyviä kommentteja tähän. Kyllä idioottia huutelijoita tulee aina olemaan, mutta jos yleiset asenteet muuttumaan ja ottamaan tämän vakavan, niin saadaan ja puuttumaan siihen, niin huutelun määrä ainakin laskee. Ja siis nimenomaan näissä jutuissa on ihan sama kuin siinä, että niin kuin N-sana on saanut vaikka nyt, en nyt osaa mitään niin kuin tarkkoja vuosimääriä sanoa, mutta vaikka niin kuin 100 vuotta sitten on ollut täysin normaalia. Niin. Käyttää sitä sanaa niin kuin ihan arkikielessä, mutta nykyään se on niin kuin tosi monissa paikoissa ja piireissä niin kuin ei ole sosiaalisesti hyväksyttävää sitä niin kuin sanaa käyttää, niin minkä takia niin kuin tämmöisetkin asiat ei voisi pikkuhiljaa, että eihän se tapahdu niin kuin tällainen, ei tietenkään tapahdu, eikä sitä niin kuin tarvitse kenenkään nyt ajatella, että jos nyt vaikka on niin kuin chatissakin sellaisia ihmisiä, jotka niin kuin tämmöisiä termejä käyttää ja niin kuin puhuu vaikka naisvihamielisesti esimerkiksi, niin ei tarvii nyt mennä niin kuin puolustuskannalla ja olla sillä tavalla, että no mä oon nyt sanonut näin, että mä oon varmaan ihan hirveä ihminen ja mä en voi koskaan muuttua, että tää on nyt sitten ihan kamalaa ja nyt mua vihataan sen takia ja mennä niin kuin heti puolustuskannalle siitä, vaan niin kuin kannattaa ehkä niin kuin oppia ja pikkuhiljaa niin kuin sitä omaa käytöstä niin kuin huomata, että mä oon käyttäytynyt ehkä näin ja jatkossa kun mä käyttäydyn näin, niin sitä ainakin niin kuin ehkä tulee mieleen tämä keskustelu vaikka tai joku muu tämmöinen. Kyllä. Tai jos ei tule, niin sitten niin kuin pelikaverit voi vaikka esimerkiksi niin kuin sanoa siitä, että no tämä nyt ei ehkä ole ihan ok. Ei tarvitse niin kuin mitään luentoja pitää, jos niin kuin vaikka jossain peliporukassa pelaatte keskenänne. Ei, niin kuin, ei tarvitse ruveta luennoimaan sille kaverille, että tämä on nyt tämän ja tämän ja tämän asian takia väärin, että sä et nyt voi sanoa noin tai sä oot ihan paska ihminen. Mut vaan niin kuin vaikka huomauttaa, että hei, toi nyt ei ole niin kuin kovin asiallista, että voidaanko siirtyä eteenpäin. Että ei, niin kuin, ei ne mun mielestä ole isoja asioita. Joo, hei. Ja tuossa joku sanoi, että miten voin miehenä auttaa tätä asiaa. Tämä oli hyvä kysymys. Vitsi. Tätä kysytään siis, ihana kommentti. Mulla on, ei mitään niin kuin pelkkää selkeää suoraa vastausta, mutta mulla on yksi sellainen hyvä vinkki, mitä niin kuin kaikki miehet voi tehdä, jos niin kuin tämmöistä kohtaa. Niin esimerkiksi jos sä oot vaikka jossain voice chatissa, missä on vaikka joku nainen, vaikka niin kuin, jos pelaatte CS:ssä, siellä on joku nainen ja sitten joku toinen mies siellä voisessa vaikka sanoa niin kuin epäasiallisia asioita sille naiselle ja huomaat, että sille tulee niin kuin sille naiselle siitä epämukava olo ja hän ei niin kuin tässä tykkää, niin sä voit puuttua siihen. Kyllä sä voit niin kuin sanoa sille toiselle ajalle, että toi ei ole niin kuin Et ei se niin kuin mun mielestä vaadi kauhean paljon. Hei äijät, mitä sä teet, jos sä oot sun ystävän naisen kanssa baarissa ja sille tulee joku huutamaan noita samoja asioita? Mitä sä teet siinä tilanteessa? Oot sä vaan, ha, cool. Vai oot sä silleen, että hei, oikeasti lopetat tai sä oot turpaas. Niin. Ottakaa vähän sieltä omasta elämästä. CS ette voi vettää turpaan, varsinkaan teammateia, mutta voitte sanoa, että on nyt saatana hiljaa, että mä muuten reportataan kaikki sinut. Sori, multa irtoa tänään kirosanoja enemmän kuin viime vuoden aikana, mutta ei mahan. Ja sitten mä oon miettinyt sitä itse, että mitä sä voit tehdä. Tärkein on, sä voit puuttua. Sitten sä voit vaikuttaa esim. Niihin striimaajiin, ketä sä katot. Mä tiedän, että tosi moni ei tule tästä puhumaan ikinä striimissään, mutta sanotaan, että joku vaikka kysyy, että hei, mitä mieltä sä oot mun lemppari striimaajamies tästä asiasta. Ja sitten sä oot, että mä tiedän, ei se koske mua. Niin sä voisit vähän niin kuin opettaa, että kyllä tää koskee meitä kaikki. Että kannattaisi jotenkin viestiä eteenpäin. Ja. Sitten sä voit kuunnella niitä naisia, kun ne puhuu siitä, ja sä voit lisätä sitä tietoisuutta.
ja niin kuin omaa ajatusmaailmaa käydä läpi. Aika moni teistä varmaan tietää esimerkiksi semmoisen, että varsinkin jos yhtään vanhempi, sanotaan, että on 3-40, niin varmasti on elämän aikana muuttunut asenteet esimerkiksi seksuaalivähemmistöjä kohtaan, koska ne on ne ajatukset ollut niin erilaisia. Eli me voidaan, ne ihmiset voidaan kehittyä näissä tämmöisissä tosi vaikeissakin aiheissa, kun ikää tulee. Et monesti niin kuin vähän nuoremmilla on vaikeampi näihin niin kuin ymmärtää, että mikä tässä on niin pahaa. Mutta me voidaan kehittyä niin kuin tässä asiassa. Millä tavalla vanhemmat isät voisivat opettaa poikia lapsiaan käyttäytymään paremmin naisia kohtaan? Arvaa, mikä on paras. Mitä isä voi tehdä pojalleen? Paras on näyttää, kun se on pieni, miten naista voi kohdella hyvin. Se on tärkein. Että se näyttää, että tälleen mä kohtelen sitä sun äitiä, tai tälleen mä kohtelen sun sisarta, tai... Ja sitten puuttua tietenkin, jos huomaa, että nyt se jotenkin käyttäytyy eri tavalla. Se on aika kova juttu. Sitten mä, Dori, kun minä otin hirmu puheenvuoron, mutta... Ei, anna mennä vaan. Mä olen sitä miettinyt paljon, kun mä tiedän, että netissä on sellaisia paikkoja, vaikka missä niin kuin ajatellaan, että no mitään paskaa puhuu tuolla tuommoista. Ei tämä ole keltään pois. En minä halua kenenkään mieltä pahoittaa tällä asialla, ainakaan minä. Minä vaan haluaisin, että... En minä halua, että ketään pois sillä ajaa, mutta mä haluaisin, että tämä asia jotenkin muuttuisi paremmaksi. Kaikilla olisi helpompi olla tässä maapallolla, Suomessa, netissä. Olisi, niin kuin, ei, tarvitsi, niin kuin, ei tästä tarvitse puhua sitten ennen kuin tätä ei ole. Ei tässä ole tarkoitus kenenkään mieltä pahoittaa ja puolustaa naisia. Puhua vaikka feminismistä, mikä on tasa-arvoa. Mm. Niin, en minä sitä halua, että joku pahoittaa mielessä. Minä haluan, että kaikilla on hyvä olla. Eikö Twitchi ole kiva paikka? Ja kyllä niin kuin just se, että ei tässä nyt niin kuin kukaan ole naisille vaatimassa mitään erityiskohtelua. Ei me haluta niin kuin mitään erityiskohtelua. Meille niin kuin kaikkein paras olisi se, että meitä kohdeltaisiin niin kuin siellä... Vaikka siellä CS-servulla niin kuin ihan samalla lailla kuin miehiäkin. Tai niin kuin, että kaikkia kohdataan niin kuin samalla lailla. Ei tarvitse vetää sitä sukupuoltaan, niin kuin, kenenkään sukupuolta mun mielestä mitenkään mihinkään keskusteluun, koska se ei niin kuin liity pelillisiin asioihin. Ei se niin kuin, ei hyvässä eikä pahassa. Mun mielestä ei niin kuin tarvii siihen tarttua, koska ei sillä ole merkitystä mitenkään millään lailla. Ethän sä halua, että sua ruvetaan tämän jälkeen kohtelemaan silleen, voi nyt pitää olla hirmu varovainen. Sä et halua, että sua nostetaan esille millään tavalla. Ei siis, mä en todellakaan kaipaa semmoista mitään jalustalle nostoa ja silkkihansikkain kohtelua. Et jos mä ammun paskasti siellä servulla tai teen jotain typeriä asioita, niin kyllä siitä saa sanoa, herran jestäs sentään. Kyllä niin kuin palautetta saa antaa kaikille, kaikesta. Kyllä. Mutta ei niin kuin ensimmäisenä ei tarvii perota siihen, että vitun MMX nyt vaikka heitit ne valot tuolla lailla. Ei, se ei ole niin kuin se tapa, vaan niin kuin ensi kerralla voiko vaikka heittää ne valot jotenkin toisella lailla. Tai niin kuin, on niin, kuin niin paljon asioita, mitä sä voit sanoa, niin kuin, tai niin monia tapoja, millä sä voit sanoa asiat. Aika paljon mun mielestä voi kiinnittää huomioon siihen, niin kuin, että miten just ne palautteet antaa. Joo. Ihan tavallisesti puhuu. Puhuu niin kuin puhuisi vaikka minulle pelissä. Minä olen ihan surkea pelaamaan, mutta mutta ei mulle siitä... No ihan älille niin vitutti se, kun mä kuuntelin, että mulle puhutaan hirmu nätisti. Ja sitten saattaa tulla joku nainen, niin sille puhutaan ihan älyttömän rumaasti. Että mikä tässä on niin kuin homma nimi? Minä olen paljon huonompi pelaamaan kuin se nainen vaikka. Minulle sanotaan, että no, kyllä sinä opit terapeutti. Kyllä sinä tästä, Ville, sinä olet kyllä... Ei. Niin. Olvari sanoi hyvin tuolla Discordissa, siis tuolla Twitterissä, että haukkukaa vaikka minua mieluun. Se oli hyvä. Katsotaan, mitä muuta siellä on. Pitäisikö peleissä olla erikseen miesten quiet, miesten ja naisten tilat, missä voisi pelata rauhassa? Ei ole ratkaisu asiaan. Ei naiset niin kuin halua mitään omia servuja peleihin, että voidaan siellä sitten olla rauhassa.
ei se niin kuin se, että erotetaan vaan miehet ja naiset toisistaan, että siellä saa sitten miehet rauhassa viljellä sitä naisvihaa sitten keskenään, jos sitä niin kuin haluaa viljellä. Ei se ole syystä. Ei se niin kuin ole se. Se on vähän samanlainen ratkaisu kuin aikanaan oli Yhdysvalloissa aikanaan, että pistetään bussi valkoisten päätyyn ja mustien päätyyn. Niin ei. Ei. Ei se toimi näin. Ei. Se on niin kuin, nykyään kaikki tämmöinen on niin kuin, ei me haluta niin kuin erotella ongelmajuttuja silleen, että no hei, paras ennaltaehkäisy on, että ei ne kohtaa toisiaan. Mites tuossa joku kirjoitti? Hirveitä vauhia viuhuu. Niin, viuhuu, ja mäkin yritän niin kuin, saada luettua edes yhden kommentin loppuun asti, mutta... Naisten pitäisi saada vapaasti kilpailla ja kehittyä samassa ympäristössä kuin miestenkin ilman tämmöistä tahallista syrjäyttämistä. Mä väitän, että tämä on vaikuttanut siihen, että meillä ei ole huippu, niin, kuin niin paljon huippunaispelaajia, kun ei ne ole voinut reenata. Aivan varmasti, jos olisi ihan tasa-arvo, niin siellä olisi naisia sillä seassa. Koska niitä on niitä huikeita pelaajia. Tässä oli DreamHack Open -karsinat, niin yksi naisporukka. Kenetkä ne pudotti? Kuka muistaa? Kuka huippujoukkue tippui nais tämmöistä jengiä vastaan? Ihan niin kuin yksi näitä, ihan näitä isoimpia porukoita. Heti tuli kommentti, joka ei ole totta, mutta... Joo. Haluaisin pelata sukupuolesta riippumatta hyvien tyyppien kanssa, mutta esim. Apexissa naiset ei ikinä puhu voisessa. Joo. Mitä me ruvetaan niinku... Mitä me nyt tehdään tälle asialle, että tämä ei unohdu? Miten me tehdään tämä? Me ollaan ihan sun kanssa ihan niin ratkaisupaikassa tässä. Nyt on ratkaisun avaimet käsissä. Eikä sen tarvitse tapahtua nyt, mutta mitä kaikki muu tehdään, ihmiset ja aippa, että me saadaan tämä asia leviämään? No siis mun mielestä ihan vaan se, että ylläpitää tätä niin kuin keskustelua tästä aiheesta. Nyt kun tämä on noussut näin isosti pinnalle, mikä on tosi, tosi, tosi hieno juttu, niin me voidaan pitää sitä asiaa pinnalla, vaikka niin kuin esimerkiksi käyttävällä tätä hienoa hashtagia, minkä te olitte kehittänyt, Vännit naisvihalle, mun mielestä sitä voi niin kuin ihan hyvin käyttää vielä paljon niin kuin tästäkin pitkälle tulevaisuuteen. Ja ihan vaan se, että jos semmoista kohtaa, niin siihen puuttuu. Ei se, niin kuin, ei se ole mitään rakettiedettä eikä mitään kauheita toimia vaadi mun mielestä. Mm. Joo. Tämä lähtee pienestä liikkeelle. Tämä on suuri asia tässä taistelussa. Kaikille naisille voimia pelikentille ja olkaa omia itsiänne. Hashtag mun pelikentille mahtuu naiset. No niin, hyvä. Joo. Sä muuten, me ollaan tunti juteltu. On mennyt kyllä tunti aika nopeasti, herranjestas. Oh. Joskus kakarana, kun pelasin Vovia, olin jossain killassa mukana. Muut killan tyypit alkoi kirota chatissa, ei... En mä kerkeä lukea tuota, enkä mä saa pysähtymään tuota. Ota, Xeno kirjoittaa. Mun pitää avata kännykkään tuo chatti, siinä se pysyy paikalla. Ottakaa. Lähetyksen hallintaa, no niin. Udu, se ei pysähdy tuossa Streamlabsissa mulla. En mä tiedä miksi se on silleen. Joo. Mutta joo. Siis tärkeä just tämä, että pidetään keskustelua yllä. Yritetään saada niitäkin ihmisiä, jotka kokee, että ei tämä minua koske, niin ymmärtämään, että kyllä tämä koskee myös sinua. Kyllähän niin kuin rasismi koskee meitä kaikkia esim. Tuolla Venäas Jynnältä oli hyvä kommentti chatissa. Oletteko huomanneet naisten harjoittamaa naisvihaa? Onko netissä huutelua naisten puolelta naisia kohtaan? Ja siis todellakin tämä ei niin kuin, koske missään nimessä pelkästään miehiä. Että on tosi paljon niin kuin, naisia, jotka myös harjoittaa niin kuin, naisvihaa. Ja tästä voin ihan tässä nyt rehellisesti kertoa, että olen myös itse ollut tämmöinen
sanotaan pick me girliksi, eli semmoisiksi naisiksi, jotka ajattelee, että no mä en ole niin kuin noi toiset naiset, että mä oon vähän jotenkin niin kuin parempi, kun mä nyt en pukeudu niin kuin paljastavasti vaikka Twitchissä ja jotenkin on vähän niin kuin poikamaisempi ja tällainen niin kuin tuun paljon paremmin niin kuin miesten kanssa toimeen esimerkiksi tämmöisiä, niin on itse lukeutunut näihin. Siis ei ole kovin kaukana niin kuin menneisyydessä, kun on itse ollut tämmöinen ja ajatellut tällä lailla. Mutta sitten niin kuin pikkuhiljaa itseäni kehittämällä ja opettelemalla niin kuin pois näistä tämmöisistä niin kuin ajatusmalleista ja käytösmalleista, niin on muuttunut. Ja se on niin kuin tässä olen elävä esimerkki, se on kaikille mahdollista. Että ei se niin kuin, mulle ainakin oli silloin paljon raskaampaa henkisesti olla niin kuin jotenkin hirveän just semmoinen vihamielinen ja jotenkin ajatella kaikkia muita naisia jotenkin hirveän uhkaavina tai jotenkin, että ne on niin kuin, tai jotenkin niin kuin, en tiedä onko se ollut niin kuin kateutta vai mitä se on ollut, mutta jotenkin niin kuin olen kokenut toiset naiset uhkana. Mutta mulle on niin kuin ollut paljon helpompaa olla niin kuin tässä nykyisessä mielentilassa, että niin kuin just on toisten naisten tukena ja niin kuin, niin. No se on varmaan se paras. Et niin kuin seistään kaikki niin kuin yhdessä, eikä sillain, että mä nyt oon parempi kuin noi toiset. Joo. Että koska se on, niin kuin, se on naisille tosi paljon helpompaa jotenkin. Ehkä, en mä tiedä, onko se sitten, niin kuin, voiko se olla, että se on helpompaa sit kuulua niin kuin jotenkin joukkoon. Esimerkiksi just pelimaailmassa, jossa oot niin kuin sillain suljet silmässä siltä, että niin kuin miehet harrastaa sitä, harrastaa, joo, tosi kivasti sanoa, että harrastaa naisvihaa, siis harjoittaa sitä naisvihaa, että jos niin kuin vaan naureskelee mukana ja on sillain, että no ei mua tommoset kiinnosta, että minä olen vahva nainen ja en ole niin kuin noi muut, jotka niin kuin loukkaantuu tämmöisistä kommenteista. Totta kai se on niin kuin se helpompi tie ehkä, mutta enemmän sillä tekee niin kuin hallaa itselle ja muille, että antaa sen tapahtua. Kyllä. Mielestä. Tuossa niin kuin ihan kaikilla. Onhan meillä kaikilla ollut elämässä semmoista, missä tarvii kehittymistä. Sitten musta tuntuu, että itse ainakin niin kuin koko ajan edelleen oppii semmoista uutta. Niin kuin tämä oli ihan niin kuin uusi asia, miten yleistä tämä on, vaikka minä olin niin kuin havainnut, että se on chateissa silleen tietyssä muodossa. Mutta sitten miten yleistä se on. Minä jopa niin kuin tein yksi ilta semmoista vertailua, että minä kävin katsoa niin kuin jenkkinaistriimaajien niin kuin chattia ja Suomi. Minusta tuntui, että joillekin Suomi-kanavilla se keskustelu oli paljon rankempaa kuin siellä jossain jenkkien isojen striimaajien. Yrittääkö ne jotenkin pitää sen siistimpänä tai jotenkin silloin ehkä, en mä tiedä, mutta että toivottavasti se muuttuu. Tämä oli hyvä kommentti Juhilta. Yksi ratkaisu tähän ongelmaan on se, että porukka itse ymmärtäisi sanojensa seuraukset. Kun kuulee, että oman kielenkäyttö on ongelmallista, niin siihen menee helposti defenssit päälle. On itse saanut joskus kuulla puheellista, niin esim. On sanonut jotain, mikä on saanut toisen osapuolen ahdistumaan. Siinä on aika vaikea itsetuskiskelun paikka, mutta tajusin, että se on tehtävä ja kasvettava ihmisenä. Onneksi sanottiin, on sitä mieltä, että nyt Rahtusen valmiimpi ihminen. Itsereflektio on vaikea. Se on hirveän totta. Se on hirveän totta. Se on ihan tosi vaikeaa. Mitäs Vilsku sanoi tuossa? Okei, se meni ohi. Joo. Joo, siis just se, että niin kun, kyllä ei nyt liity pelkästään niin kun näihin naisvihakysymyksiin tai naisten häirintään, mutta niin kun ihan ylipäätään niin kun aina tulee sellaisia tilanteita ihmisille, että sanoo vaikka jotain, mikä loukkaa jotain toista. Ihan sillä niin kun tahtomattaankin, vaikka ei edes niin kun olisi tarkoitus loukata, niin voi olla, että joskus sanoo sellaisia asioita, mitkä jotain toista loukkaa. Ja sitten jos niistä niin kun koolautetaan, niin sen sijaan, että menee ne defenssit tulille, että no en mä tarkoittanut, että miksi sä nyt loukkaannut tuommoista, että onko se joku pienensä pahoittaja, kun sulle nyt tuli tuommoista niin kuin paha mieli. Vaan niin kuin, jos joku sanoo, että niin kuin, tuli paha mieli tuossa sun kommentista, niin pyydä anteeksi. Ja sitten se asia niin kuin, on käsitelty. Että se ei ole sen vaikeampaa ihan oikeasti. Joo. Ande kysyy, kysymys moderaattorille, miksi porukka saa bänneä timeouteen chatista?
sillä vaan, että sanoo oman näkökulman tai mielipiteen asiasta ilman, että millään tavalla vastustaa tätä aihetta tai sanoo mitään pahaa aiheeseen liittyy. Tässä on kasvamisen paikka kysyjällä. Mä oon niin kun, se on ihan tavallinen juttu, että kun puhutaan rasismista tai tästä tämmöistä naisvihasta, misogyniasta tai tämmöistä niin kuin johonkin vähemmistöjen puolustamisesta, niin hirveän paljon alkaa ilmestymään just sillä hetkellä semmoisia kommentteja, mitä ikinä muuten olisi yhtään. Ja ne on aina semmoisia, että ne yrittää viiä sen huomioon siitä itse asiasta niin kuin muualle. Ja se on, niin kuin, se on tarkoituksella tehtyä koko ajan. Ne on modet aika hyviä siinä. Ne on kattonut sitä paljon. Siellä niin kuin ollaan hereillä sen kanssa, että jos on joku kommentti, mikä on tarkoitus niin kuin häiritä tätä keskustelua, niin se voi laittaa pois. Se on ihan turha kommentti. Oliko tämä joku toinen hyvä lause? Vitsi. Täällä Unexpected Kekki. Löysin kumppanin Call of Duty-serveriltä. Valtaosa käyttäytyy tosi ikävästi, sillä pelissä itse käyttäydyin normaalisti, niin heti erotuin joukosta. Surullista, mutta itselle se oli hyvä asia. Ja isosti kyllä huomannut naisten välistä vääntöä vertailua myös. Naisten pitää esittää arvostusta toisien kohtaan, niin se varmasti auttaa pitkällä kantamalla myös sit miesten asenteisiin. Heidän pitää olla yhtä, eikä pitää muita uhkana. Wow. Se oli hieno. Oli hieno kommentti, ihana. Tulee hymy huulille. Että naisten pitäisi pitää yhtä. Musta tuntuu, että te monesti piette hyvin yhtä, mutta voisikai se olla vielä enemmän? Kyllä, ja siis mun kokemus on se, että niin kuin nykyään Suomi Twitchissä aika hyvin kyllä niin kuin naiset pitää yhtä. Jos nyt siis otetaan esimerkiksi just niin kuin Suomi Twitchi, kyllä me niin kuin suurin osa pidetään tosi hyvin yhtä ja on semmoinen niin kuin yhteisöllisyyden tunne. Mutta paremminkin voisi olla asiat mun mielestä, ehdottomasti. Joo. Huhhuh. Kiitos Aippa muuten jo tässä vaiheessa. Mulla ei ole mitään varsinaista enää. Et siis heti kun sä haluat lähteä, niin sä voit mennä. Tämä on varmaan ollut sullekin jännä kokemus. On ollut jännä, mutta siis tosi hienoa, että sain tulla puhumaan näistä, koska nämä on niin tärkeitä asioita, mitkä pitää saada niin kuin pinnalle. Ja just niin kuin ihan tosi tärkeää, että on päässyt niin kuin kertoa just sitä omaa kantaa tähän asiaan ja vastailee vähän niin kuin myös siihen, kun mä tiedän, että täälläkin on varmasti ihmisiä, jotka niitä niin kuin trollikommentteja on vaikka sinne Twitteriin laittanut, niin just sillain niin kuin vastaan myös heille, että miten niin kuin oikeasti oli asiat, eikä vaan niin kuin siellä ihmiset oleta jotain kummallisuuksia. Kyllä. Jostain ihmeen syystä. Ja kannattaa hei miettiä semmoista, että kun tämmöisestä kun puhuu, niin sitten siellä osa rupeaa ärsyttää niin paljon, että ne varmasti, että no kyllähän tämä äijä nyt joskus on sanonut jotain, tai kyllähän nyt Aippa on joskus tehnyt jotakin väärää, tai kyllähän nyt se ja se on joskus tehnyt jotakin väärää. Aivan varmasti me ollaan joskus tehty, minä ainakin joskus jotain hassua, ja se, kun se irrottaa jostain yhteydestä, niin joo. Mutta ei se muuta sitä asiaa, että tässä silti mennään eteenpäin. Tähkään yleiseen keskusteluun pitäisi ottaa isommat striimat mukaan, ketkä sitten antaa enemmän näkyvyyttä, ettei tämä asia unohdu. No nyt tehdään niin paljon kuin pystytään ja katsotaan, innostusko mahdollisimman moni isompi striimaa ja saada semmoinen hyvä niin kuin hype tälle päälle, tälle asialle. Mä tiedän, että se on ihan sairaan vaikeeta ja moni iso striima ajattelee, että en mä jaksa, tää on niin iso homma. Kiitti Primroselainista, että miksi pitäisi tämmöistä niin kuin ruveta vääntämään, kun tässä vaan menee niin iso sotku. Ja sit mä tiedän sen, että se on iso juttu, mutta minä ainakin yritän, että jos mä saisin vaikutettua vähän se, että se kuitenkin niin kuin siistiytys. Ja mä veikkaan, että jo tämä kaikki tekee hyvää. Täällä Oksenuts kirjoittaa: eletään kaikki sellaisessa maailmassa, jossa rakenteellinen naisviha on iskostunut meidän kaikkien mieliin, tulee ulos sanoina ja tekoina meidän huomaamattakin. Siksi on tärkeää, että näistä hommista puhutaan ja musta olisi cool, jos matalammalla kynnyksellä pystyttäisiin puhumaan ja kertomaan omista kokemuksista puoli ja toisin. Ja sitä kautta saataisiin muutettua omaa ja toisten käytöstä. Tsekataan omaa ja kaverien käytöstä. Ihana. Hei! Ja sitten mä rohkaisen kyllä niin kuin naisia, niin kuin ketkä kokee tätä, niin just niin kuin sinä teet, niin nostamaan ne niin kuin esille.
ei, se on hirmu tehokas keino. Nyt kun on netti, niin me voidaan niin kuin nostattaa tämmöisiä asioita niin kuin ylös aika hyvin. Ja tehdään sitä yhdessä. Jos sua häiritään, joku katsoo, jos teitä häiritään, niin tuokaa se esille. Ei sitä auta niin kuin vaan aina haudata sinne arkistoihin ja odottaa, että milloin seuraavan kerran. Jos sä nostat se esille, niin siitä tulee isompi juttu aina. Twitteri on ihan älyttömän tehokas levittämään tämmöisiä juttuja. Se sinun viesti, ootko kattonut monta ihmistä, se on tavoittanut se ensimmäinen. Aippa, katoitko siitä twiittitoiminnasta, että paljonko se on, moniko ihminen on lukenut sen sun twiitin? Niin, sen ihan alkuperäisen. Niin, mä väitän, että se on mennyt 50 000 ainakin katsojia. Siellä on aika paljon kyllä näyttökertoja. Venäppäs, kun mä kaivan sen tuolta mun fiidistä. Ei kun niissähän on kiinnitettynä herrajastossa. Tuoltahan se löytyy hyvinkin helposti. Laitetaan täältä tilastot. 225 000 ihmistä. Tai näyttökertaa on siis tällä twiitillä. Siis se on ihan sairas määrä. Se on ihan sairasta. Ja siis 41 000 interaktioa. Ja 10 000 kertaa on katsottu toi video, mikä tuossa on tuossa twiitissä. Siis se on ihan älytön. Se on ihan älytöntä ja se on niinku niin kaikkein lemparein asia mulle on tässä, että on saatu niinku semmoisten ihmisten tietouteen tämmöistä asiaa, jotka ei välttämättä niinku ole osannut edes ajatella, että tämmöistä tapahtuu. Ja tosi paljon on tullut niinku esimerkiksi, ootas mä kaivan täältä mun yhden ihan lemppari vastauksen tähän asiaan, kun siis on tullut paljon niin kuin isiltä kommentteja, että niin kuin mitä voidaan tehdä. Ja oli tullut siis tämmöinen kommentti tähän, että mulla paloi hermot täysin, kun näin ton videon. Rauhoitin itseni ja menin juttelemaan oman pojan luokse ja näytin sen. Kertoi, että tuollaista on todella paljon. Sovittiin, että puuttuu sellaiseen kohdatessaan heti. Suurkiitokset, kun jaoit tuon ja jatka upeaa pelaamista. Niin nämä tämmöiset, niin kuin nimenomaan nämä tämmöiset kommentit on se, minkä takia tämmöisiä juttuja tehdään. Ja miksi tätä niin kuin nostetaan esille tätä hommaa, koska nämä on niin kuin just niitä, millä saadaan niitä niin kuin muutoksia aikaa. Pikkuhiljaa. Lähtee pienistä asioista. Loistavaa. Käyttäkää sitä vaikka sitä hashtagia, mikä me luotiin. Bannit naispihalle. Levitetään sitä asiaa. Kyllä se, kun sitä näkee tarpeeksi monta kertaa. Nyt siellä on tullut jo kommenttia vaikka keneltä. Hashtag bannit naisvihalle. Se on tuossa otsikossa, jos joku ei ole nähnyt sitä vielä. Se on Twitterissä. Se on jo IG:ssäkin levahtanut aika hyvin. Onko videon herrat lähestynyt sinua? Ei ole mitään anteeksi pyyntöä tullut keneltäkään. Mutta sitten mulla tuli itse asiassa tuosta hashtagista mieleen, kun mä jossain vaiheessa silloin, oliko se toisessa päivänä illalla, kun mulla oli live päällä, ja muillakin kun on ollut näitä livejä päällä, niin sitten niin kun jotenkin ärsynnytään tuosta hashtagista, ja sitten jotain niin kun omia versioita siitä laitetaan sinne chattiin, ja jotenkin niin kun tehdään siitä pilkkaa. Niin tulee vaan niin kun mieleen semmoinen kysymys, että niin kun jos tuommoinen hashtag ärsyttää jotakuta, niin kannattaisikohan siinä sitten niin kun miettiä, sitä, että minkä takia se niinku itseä ärsyttää. Että just se niinku itsereflektointi siinä sitten, että minkä takia. Miten toi voi ärsyttää? Niin, no en sitä. Itse en henkilökohtaisesti ymmärrä, mutta niinku, jos se jotakuta ärsyttää, niin kannattaa ehkä miettiä, että miksi. No okei, mä myönnän, mun oli pakko. Mä pelasin tänne Agar.io, jos tiedät tämmöisen loistavan pelin. Joo. Sä striimiläisten kanssa, niin sinne tuli niitä pilaversioita tuosta hashtagista, ja mun piti lopettaa se peli. Joo. Mä en halunnut niille näkyvyyttä. Mutta Avilis, kun laittaa huumoria. Vilfeel, aippa, eikö tässä sekoittaa naisvihaa tavalliseen flameemiseen, kun netissä flamentaa, niin halutaan iskeä. Ei, Boodum, ei. Tällä ei ole mitään tekemistä flameemisen kanssa. Oletko kattonut nuo videot, Boodum? Sä katot nuo videot, niin sulla loppuu ainakin se ajatus, että on tavallista flameemista. Sä mietit, että joku puhuisi sun sisarelle samalla lailla, ja se ihan normaalia olisi. Ei sillä ole mitään samaa tekemistä sen kanssa.
Ja Joanna, työtä on paljon. Työtä on tosi paljon. We have to do a lot of work. Ensi viikon maanantaina jatketaan tätä työtä pääsiäisen jälkeen. Tänne tulee, tänne kanavalle tehdään semmoinen oikein ryhmäkeskustelu, tulee Aipa tulee uudestaan, sitten tulee Vilsku ja sitten tulee Dajoanna. Ja jutellaan porukalla ja rummutetaan vielä, saadaan kaksi asiantuntijaa lisää. Tulee kuule semmoinen setti, että oh, kaikki me feministit täällä koolla. Ja sitten jatketaan tätä keskustelua ja tulkaa uudestaan ja yritetään hei saattaa leviämään. Sä voit, sinä just siinä voit, tänä iltana kun sä met jatkaa muihin striimeihin, sä näet sillä kuraa, niin sanoo, että hei mun mielestä toi ei ole ok. Toi ei ole enää ok. Dansku, nyt sulla meni hermo. Nyt sulla meni hermo. Sä yritit tosi nätisti kommentoida vähän aikaa, mutta nyt se tulee se totuus ulos sieltä. Ja sitten se jotenkin, mua ihmetyttää noissa tämmöisissä kommenteissa, että tämä nyt, mitä näillä niinku videoillakin tapahtuu, että tämä olisi nyt niinku tämmöistä ihan tavallista flamemista, just kun tämä nyt ihmetellään, että koetaanko tätä nyt sekoittaa niinku ihan tavalliseen flamemista. Tätähän nyt tapahtuu niinku kaikille, että otetaan vaan nyt sieltä sit niitä, mihinkä niinku voidaan tarttua. Mutta siinä videolla me ei oltu edes ehditty aloittaa sitä pelaamista ennen kuin roundi oli edes alkanut. Nähtiin vaan mun niin kuin naama siellä striimissä Twitchissä. Niin silloin jo tuli niin kuin se H-sana sieltä. Ennen kuin, niin kuin oli tapahtunut mitään. Ja se tapahtui siellä niin kuin niiden kesken siellä Voicessa ja niiden striimissä. Niin mulla on jotenkin tosi outoa, että tämä nyt on jotenkin niin kuin vielä kysymysmerkki ihmisille. Joo. Tässä on paljon työtä ja jostain syystä tämä aihe herättää kauheasti vihaa joissakin ihmisissä. Mä oon huomannut sen. Sitä on ihan niin kuin ruutia joillekin ihmisille. Mutta se on varmaan se, että sitä niin kuin ei vielä ymmärrä sitä asiaa. Ei pysty ajattelemaan, miltä se tuntuu tuosta aipasta, kun sille sanotaan noin. Niin, tai kenestä tahansa. No niin. Että jotenkin... Niin. Kun se herättää niin paljon vihaa ja on pakko häiriköidä sitä asiaa, niin silloin just niitä meidän pitää niin kuin saada ymmärtää. Varmasti joku tänä iltana rupesi miettimään, että no hitto, pitäisikö vähän parantaa. Ja just se, kuinka paljon on tullut niin kuin tänään chattiin kaiken näköisiä kommentteja tonne ja kuinka paljon on tullut niin kuin siihen twiittiin vastauksia ja kaikkea muuta, niin kyllä ne niin kuin nimenomaan, just niin kuin Joanna sanoi, niin todistaa sen, että ihan hirveän paljon on niin kuin työtä vielä edessä. Oho. Ei pelkästään niin kuin tämän asian kanssa, vaan niin kuin kaiken muunkin häirinnän kanssa, mutta se nyt totta kai on niin kuin eri keskustelu. Mutta on. Ja siis kun ihmiset aina on sillain, että no, kun tätä nyt vaan tapahtuu siellä, eikä sille asialle voi mitään tehdä, niin... Ei se ole vaan niin kuin kaikkien ihmisten päättää, että en niin kuin halua jatkaa tämmöistä. Kyllä. Ei se ole niin kuin sen vaikeampaa oikeasti. Ei se niin kuin yhdestä ihmisestä lähtee nämä asiat oikeasti. Joo. Ja kaikki voi niin kuin kehittyä siinä. Se on... Ja sitten vanhempana harmittaa, kun muistelee, että miksi mä niin käyttäydyin netissä. Ei se niin kuin, ei kukaan niin kuin mieti enää sitten 39-vuotiaana, että no olipa hirmu siistiä huudella tolleen niin kuin netissä. Ei teistä kukaan ylpeä siitä, jos sitä tekee. Että kannattaa se lopettaa. Mutta kiitos. Nyt lopetetaan tältä illalta. Nyt lopetetaan. No, tässä on kyllä... Minä hetki vielä hypisin itsekseen, mutta mulla alkaa olla pajatso niin tyhjä. Nyt mä en niin paljon tunteita herättää kuitenkin. Kiitos, Aippa. Kiitos. Jatketaan ehdottomasti ensi maanantaina. Paljon vielä asioita, mistä voidaan keskustella sitten näiden mun ihanien tylleröiden kanssa vielä sitten kyllä. Silloin ensi maanantaina. Ja, mutta niin. Kiitos. Mua. Kiitos ihan älyttömästi, että sain tulla tänne ja kiitos, että puhutaan tästä asiasta tänään. Siitä mun mielestä erityisesti kiitos. Kiitos sulle ja kiitos, kun sä olit niin rohkea, että sä otit esille ja kiitos, kun otitte minut tähän mukaan. On ollut kiva
tai minähän tästä innostuin, mutta on ollut tosi niin kuin, hieno saada tämmöistä asiaa. Saadaan maailmasta vähän parempi paikka taas. No pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa ja ehkä tämä vähän paranee hiljalleen täällä. Ja... Let's do it yhdessä. Let's do it. Aiotko sä striimata vielä poistun. Tänään? En mä tänään enää. Kyllä tässä on ollut niin paljon tapahtumaa nyt tänään ja pelkästään sä, tämänkin saralta. No niin, hyvä. Mä oon ihan loppu. Mutta... Sä oot ihan finaalissa, joo. Kyllä. Jatketaan joku toinen päivä sitten harjoituksia. Kiitos mutta hei joo, paljon. Kissaltakin vielä heippa. Kiitos. Hei, kiitos kun hei. Olitte katsomassa ja kuuntelemassa. Yes, kiitos minä paljon. Poistun. Moi moi. Bye bye.